Niin, tervetuloa hyvät naiset ja herrat sijoittajapäivään myös minun puolestani. Mun nimi on Petri Roininen, mä olen Investors Housen toimitusjohtaja ja toinen Investors Housen kahden juuriyhtiön perustajista. Tarkoitus tänään keskustella kiinteistörakennusalasta sekä siihen sijoittamisesta. Multa tällä viikolla useasti on kysytty sellaisia kysymyksiä koskien niin kuin Investors Housea, että ollaanko me enemmän kiinteistösijoitusyhtiö vai palveluyhtiö, kun meillä on kaksi eri segmenttiä. Sitten me on tuossa kaksi viikkoa sitten julkaistu Juhola Asset Management-yhtiötä koskeva yrityskauppa, jossa siis Investors House ostaisi Juhola Asset Management. On kysytty, mitä tämä kauppa tarkoittaa ja kuinka sijoittajan pitäisi siihen suhtautua. Meillä on tänään tullut myös tulos viime vuodelta ulos. Kysyttiin tuossa aamulla, että kuinka pitkään osingot voivat nousta tällä nykyisellä tulostasolla. Taustalla on 5 vuotta nousevia osinkoja. Edelleen tämän päivän tulosinfoon liittyen kysyttiin, että miksi ei annettu ohjeistusta, eli minkä takia tämän vuoden näkymää tuloksen suhteen ei kommunikoitu. Ja edelleen sitten tuossa joulun alla niin irrottauduimme lopullisesti Ovaro-kiinteistösijoituksen omistuksesta ja kysyttiin, että minkä takia näin ja miksi Ovaron osakkeet jaettiin osakkeenomistajille sen sijaan, että olisi tehty jotain muuta. Ja mä pyrin tässä niin kuin alustuksessa niin tämän tyyppisiin kysymyksiin vastaamaan ja lähden liikkeelle siitä, että mikä tämä Investors House on. Mainitsin tuossa äsken, että on kaksi juurta. Ensimmäinen juuri on 80-luvulla perustettu ja jo 80-luvulla listattu SSK Suomen säästäjien kiinteistöt sekä sitten 2000-luvulla mun perustama Investors House, jotka sitten tuossa 6 vuotta sitten yhdistettiin ja silloin tämä yhtiö sai ikään kuin uuden suunnan. Sen jälkeen yhtiöön on liittynyt suuri määrä erilaisia toimintoja, kiinteistöjä, mutta myös yrityksiä. Kuvassa näkyy niistä useimmat ja tätä kautta on syntynyt tämä nykymuotoinen Investors House. No nyt sitten, niin jos kysytään, että mitä tällä on tavoiteltu, miksi tällainen kokoamistyö on tehty? Ensimmäinen näkökulma on niin strategian näkökulma. Tällä kokoamistyöllä on tavoiteltu sitä, että syntyisi Suomen kiinteistö- ja rakennusalalle koko kiinteistö liiketoiminnan arvoketjun toimija, alkaen hankekehityksestä, jatkuen kiinteistön omistamiseen, vuokraamiseen, niitä koskeviin palveluihin ja sekä sitten kiinteistöjärjestelyihin ja transaktioihin. Tämä on tehty. Samalla tavalla toimimme paitsi tässä koko arvoketjussa, niin myös finanssialan koko arvoketjussa. Toimimme, meidän osake on listattu pörssissä, myös tuotteistamme kiinteistöjä rahastomuotoisiin, eli listaamattomalla pääomamarkkinalla, sekä sitten täällä velkamarkkinalla arvopaperistamme kiinteistölainaa muun muassa yritystodistusten muodossa. Eli tuon työn tuloksena, kokoamistyön tuloksena syntyi strategialtaan toimija, joka toimii koko kiinteistö- ja finanssialan arvoketjussa. Sijoittajan kannalta tietysti kiinnostava näkökulma on se, että miten tämä tarkoittaa sitten yhtiön arvon, tuloksen ja osinkojen kannalta. Tämä mä tuun siihen kohta. Ennen sitä ottaisin pikkasen konkreettisemmin vielä tämän koko arvoketjun olemuksen. Tuossa kuvassa on nyt sitten 2 kerrostaloa. Me aikanaan noista aloitettiin meidän toimintamme, hankimme maata, rakennutimme kohteen. Tuossa kahdessa talossa yhdessä kohteessa voi olla 7 erilaista ansaintalogiikkaa. Kun mä puhun tästä arvoketjusta, niin voidaan käyttää synonyyminä myös ansaintalogiikkaketjua. Lähdetään liikkeelle kohteen hankekehityksestä, rakennuttamisesta, omistamisesta, vuokraamisesta, kohteen hallinnoinnista, sille kohteen rakentamiselle, rahoituksen järjestämisestä, lopulta myynnistä ja arvonnoususta. Eli kaikkia tätä on tehty sekä asuntojen että muiden kiinteistöjen osalta, joko yhdessä kumppaneiden kanssa tai sitten oman taseen kautta. Ja tätä tarkoittaa käytännössä kiinteistöalan koko arvoketju. Mutta sitten jos kysytään sitä, että kuinka tämä niin kun sijoittajan näkökulmista toimii ja miten se näyttäytyy, niin tässä on ollut tuloksena viimeisen 6 vuoden työstä erittäinkin selkeästi nouseva osinkoura. Tuossa kuvassa näkyy perusosinko, eli se mitä on maksettu
yhtiökokouspäätöksellä joka vuosi. Se on nyt 5 vuoden aikana tähän mennessä noussut 150%, lähtien 10 sentistä per osake ja vuosi sitten ollen 25 senttiä per osake. Näiden lisäksi tässä viime vuonna ja toissa vuonna olemme myös jakaneet ovaro-osakkeita varoina osakkeenomistajille. Viime vuonna ovaro-osakkeita jaettiin 54 sentin edestä per osake osakkeenomistajille. Sen lisäksi me on harjoitettu omien osakkeiden osto-ohjelmia. Mutta tämän osingon jatkuva kasvu on sellainen Investors Housein strategian kulmakivi. Meillä on nyt tämä 5 vuotta tuossa takana ja vahva pyrkimys jatkaa sitä. No sitten jos kysytään, että mihin tämä perustuu, niin nyt toinen tärkeä asia kaiken strategian, osingonjaon ja toiminnan keskiössä on niin sanottu operatiivinen tulos. Operatiivinen tulos kuvaa jatkuvien toimintojen kassavirallista tulosta. Se ikään kuin kertoo siitä, että miten tämän yhtiön tämä peruskone käy, kuinka toimii palveluliiketoiminta ja vuokrausliiketoiminta. Tässä ei ole mukana mitään tällaisia niin kuin arvonmuutoksellisia elementtejä, ei myöskään niin kuin transaktioita, vaan ainoastaan se, että kuinka se peruskone käy ja mikä se niin kuin operatiivinen suorituskyky on. Meidän mielestä tämä on keskeinen mittari kiinteistöbisneksessä. Hirveän usein huomataan sitä, että menee niin kuin kassaan tienatut rahat plus sitten toisaalta niin Excelissä pyörivät arvonmuutos eurot kenties vähän sekaisin, mutta me koitetaan fokusoida tämä nyt erittäin vahvasti tähän ansaittuun kassaan ansaittuun euroon ja sitä käytetään nimitystä operatiivinen tulos. Se kertoo, kuinka kone käy, ja me ollaan tuossa nyt sitten viimeisen 6 vuoden aikana menty aika nousujohteisesti sen kannalta kanssa. Itse asiassa niin operatiivinen tulos on viimeisen 6 vuoden aikana noin 20-kertaistunut. Ja silloin tämä niin kuin osinkopolitiikka perustuu juuri tähän kassaviralliseen tulokseen, ei arvonmuutoksiin, vaan siihen, kuinka se peruskone käy. Ja tuossa kuvassa nyt näkyy sitten mustalla ensinnäkin tämä meidän operatiivisen tuloksen kehitys. Toisaalta sitten niin näkyy maksetut osingot harmaalla sekä sitten toi viiva kuvaa sitä, että mikä osuus operatiivisesta tuloksesta on jaettu osinkoina. Keskimäärin olemme jakaneet 75% edellisvuoden operatiivisesta tuloksesta osinkoina. Nyt tämän vuoden tai viime vuoden tuloksen osalta tänä vuonna jaettavaa osinkoa ei ole vielä päätetty eikä ole esitettykään. Tulemme sen esityksen tässä aikanaan tekemään ja sitten yhtiökokous vahvistaa sen. Mikäli jatkaisimme tällä keskimääräisellä 75% tasolla, niin voisimme jatkaa tuota nousevaa osinkouraa samalla lineaarisella asteikolla kuin millä tähänkin asti on menty, joka siis tarkoittaa sitä, että tämä meidän operatiivisen tuloksen taso riittää mainiosti osinkojen nostamiseen niin tänä vuonna, kun jos se tämmöisenä tulos säilyy, niin myös jatkossa. Ja tämä on hirveän tärkeä asia Investors Housesta mieltä, että operatiivinen tulos, osingot ja se, että tämä operatiivinen suorituskyky ja kone käy. Sama ilmiö näkyy sitten myös täällä nettovarallisuuden puolella. Tämähän kertoo nyt siitä, että mitä osakkeenomistaja omistaa, minkälainen omistuksen arvo hänellä on, kun hän omistaa tässä tapauksessa 1 osakkeen. Me lähdettiin 6 vuotta sitten tuosta reilun 4 euron osakekohtaisesta nettovarallisuudesta liikkeelle ja on sitten edetty tuonne 7,6 euron tasoon. Ja täällä tämän kehityksen ytimessä on operatiivisesti kannattava toiminta, sitten on onnistuneet transaktiot ja kiinteistökehitystyö, vastaavasti tätä pienentävät erilaiset osingot plus sitten mahdolliset arvonlaskut. Mutta summa summarum tuossa on sellaista, niin kuin sanotaan, vajaan 15% vuositahtia menty eteenpäin, 10-15% vuositahtia menty eteenpäin ja päädytty nyt tuohon 7,6 euroon, joka on siis tänään julkaistu luku. Yhtiön liiketoiminta, jos katsoo vähän tarkemmin, niin tässä on kaksi segmenttiä. Kaksi erillistä segmenttiä on kiinteistöt, jossa on me omistetaan asuntoja, toimitiloja ja kehityshankkeita. Se on niin kuin ollut tämä meidän niin kuin syömähammas.
sen osuus liikevaihdosta on ollut joskus 100%, sitten se on tullut sieltä hieman alas, ja nyt viimeisessä kvartaalissa sen osuus oli 59% liikevaihdosta. Se oli siis edelleen myös liikevaihdolla dominoiva, mutta tätä palvelusegmenttiä me on kehitetty usean vuoden ajan systemaattisesti tarkoituksena lisätä sen osuutta. Tarkoittaa silloin sitä, että palvelut, niin kiinteistövarallisuuden hoito kuin kiinteistörahastojen hoito, on kasvanut jatkuvasti isompaan rooliin. Tällä hetkellä viimeisellä kvartaalilla jo 41% liikevaihdosta syntyi palvelulaskutuksesta. Näissä on se hieno puoli, että nämä on yleensä tämmöistä jatkuvaa sopimuksiin perustuvaa laskutusta, joka sitoo vähän pääomaa ja luo siinä mielessä niin kuin ennustettavaa ja vähän pääomaa sitovaa liiketoimintaa. Sen takia me olemme myös sitä aktiivisesti kehittäneet. Palveluliiketoiminnan osalta niin ehkä sellainen tämän hetken kaikkein isoin kysymys ja tärkein kysymys on 26. helmikuuta julkaistu kauppa, jolla olemme ostamassa Juhola Asset Managementin koko osakekantaa. Olemme ostamassa siksi, että kaupasta on tehty sitova esisopimus, joka tullaan toteuttamaan sopimuksen mukaisesti tämän kuun aikana. Tämä Juhola on siis kiinteistövarainhoitoyhtiö, jolla on 26 vuoden historia, perustettu 1995. Ja tällä hetkellä Juhola hoitaa koti- ja ulkomaisten isojen kiinteistösijoittajien, instituutiollisten kiinteistösijoittajien 1,5 miljardin kiinteistövarallisuutta Suomessa. Siellä on toimistaloja, hotelleja, businessparkkeja, jonkun verran asuntoja, mutta painopiste täällä kaupallisten kiinteistöjen puolella. Yhtiö on yrittäjämäinen yhtiö toisen sukupolven omistuksessa ja työllistää 26 henkilöä. Ja nyt meillä on tämmöinen mahdollisuus avautunut, että voimme yhdistää Juholan ja Investors Housein voimat tässä palveluliiketoiminnassa. Ja kun tämmöinen yhdistäminen tehdään, niin suomalaiseen asset management, kiinteistövarallisuuden hoidon liiketoimintaan syntyy toimija, joka on siis A, suomalaisessa omistuksessa oleva, B, paikallinen, toimitaan 12 kaupungissa, kun nämä yhdistetään, palvellaan koti- ja ulkomaisia asiakkaita, ja mikä tärkeää, voidaan tarjota koko kiinteistöliiketoiminnan palvelut, oli ne sitten vuokrauspalveluita, transaktiopalveluita, taloushallintopalveluita, kiinteistöylläpitopalveluita, taloushallintopalveluita tai vaikkapa rahoituspalveluita. Yhteensä noin 100 asiantuntijan voimin ja tarvittaessa pystymme myös tällä yhdistelmällä tarjoamaan asiakkaille kanssasijoitusmahdollisuuksia joko asiakkaiden tai meidän tuomiin hankkeisiin. Tätä taustaa vastaan, niin tästä kokonaisuudesta syntyy niin suurin suomalainen toimija alalla, ja me katsotaan tätä hyvinkin kiinnostuneena eteenpäin. Ihan Investors Housein osakkaan, sijoittajan näkökulmasta on niin kuin helppo ymmärtää, että tämä vahvistaa erittäin suuresti meidän palvelusegmenttiä. Tämä myös siirtää tietyllä tavalla liiketoiminnan painopistettä palvelusegmenttiin, joka siis kiinteistösegmenttiin vähemmän sitoo pääomaa, tuo ennustettavaa, hyvää kassavirtatuottoa, on siis sitä kautta tukemassa tätä operatiivista tulosta. Ja nyt kun meillä viimeisellä kvartaalilla palveluliiketoiminnan osuus liikevaihdosta oli 41%, niin tämän kaupan myötä se nousee jo 59% ja lisää siis jatkuvien palvelutuottojen osuutta merkittävästi. Tämä on meille tämmöinen niin kuin strateginen tekijä, niin kuin sanotaan. Tämä kiinteistö- ja rakennusala, sitten ehkä muutama sana siitä yleensä ja siellä toimimisesta, niin on niin kuin tärkeää ymmärtää se, että rakennettu ympäristö on suurin varallisuussektori. Rakennetusympäristössä on kansallisvarallisuudesta on eri arvioiden mukaan 600-700 miljardia sijoitettu rakennettuun ympäristöön. Asunnot on siellä suurin sektori, 400 miljardia. Sitten on muu rakennettu ympäristö, toimistot, väylät, satamat, infraverkostot ja niin edelleen. Tämä on pari kertaa isompi kuin koko eläkejärjestelmän sijoitukset,
pari-kolme kertaa isompi kuin kaikki pörssiyhtiöt yhteensä. Eli tämä on niin valtavan iso sektori. Tämä kehittyy, kansainvälistyy. Meillä on niin sillä lailla hirveän hyvä asema tässä, koska meillä on tämä koko arvoketju hallussamme ja sitten pyrimme liittoutumaan sopivien kumppaneiden kanssa. Me kutsutaan meidän strategiakumppanuusstrategiaksi. Mutta samanaikaisesti on hyvä ymmärtää se, että mitä tässä kiinteistörakennusalalla tapahtuu. Tämä nimittäin tämä on sektori, joka edustaa viidesosaa työllisyydestä. Viidesosa suomalaisista työpaikoista on ja syntyy täällä. 75% kansallisvarallisuudesta tulikin jo esiin, mutta sitten myös niin kuin energian kulutuksesta ja päästöistä tämä sektori tekee lähes puolet. On niin kuin selvää, että niille lohkoille tarvitaan uusia ratkaisuja, uutta ajattelua, kiertotaloutta, energiatehokkuutta ja niin edelleen. Että jos joku toimiala on niin kuin tämmöinen yhteiskunnallinen toimiala, niin se on kiinteistö- ja rakennusala. Et samalla tavalla kuin yhteiskunnalta kaivattaisiin nyt niin kuin tiettyä yritysvastuullisuutta, jotta yritykset voisivat kasvaa ja kehittyä Suomessa, niin samalla tavalla yrityksiltä tarvitaan yhteiskuntavastuuta. Yritysten ja yhteiskuntien kohtalon yhteys on päivän selvä ja se on erittäin päivän selvästä juuri kiinteistö- ja rakennusalalla. Ja sen takia niin kuin tavallaan tämä ESG-vastuullisuusmaailma, niin tämä on paitsi niin kuin kehityksen kohteena meillä Investors Housella, niin tämä on myös niin kuin sisään rakennettuna tässä toiminnassa. Jos me ajatellaan näitä tekijöitä, E-ympäristö, äsken viittasin päästöihin, energiankulutukseen, kiertotalouteen, S-yhteiskunta. Jos me ajatellaan tämmöistä niin kuin tai rakentamiseen koskevaa investointia, 1 miljoonan investoinnilla luodaan noin 15 henkilötyövuotta. Jos rakennutetaan yksi kerrostalo, sanotaan, että se on 10 miljoonaa euroa, luodaan 150 henkilötyövuotta. Tällä on niin kuin merkittävä yhteiskunnallinen vaikuttavuus. Se, joka sijoittaa rakennus- ja kiinteistöalan yhtiöihin, omistaa niitä, niin sijoittaa yhteiskuntavastuullisiin toimijoihin. Ja samalla nämä yritykset pyrkii olemaan sitä. Ei vaan niin kuin puheessa, vaan teoissa. Mitä tulee taas tähän ESG:n viimeiseen, eli tähän G:hen, governance, listattuna yhtiönä, niin me ollaan erittäin tarkkaan A säännelty ja B valvottu ja noudatetaan kaikkia arvopaperimarkkinaosakeyhtiölain säädöksiä, hallinnointikoodeja ja ollaan sillä tavalla läpinäkyvä, että 3 kuukauden välein julkistetaan kaikki tiedot toki. Eli tavallaan tämä ESG vielä, niin kuin jos otetaan oikein konkreettisesti, mitä se tarkoittaa, niin tuossa kuvassa voi nähdä monenlaisia asioita. Tämä on siis viime vuonna valmistunut asuintalo Pohjois-Helsingissä tuolla Malmin suunnalla. Niin tässä voi nähdä, joku voi katsoa tätä ja ajatella, että okei, siinä on uusia koteja asukkaille. Sehän on loistava kasvukeskus ja asunnoista on pula. Tämä tarjoaa niitä kenties niin kuin 40 ihmiselle. Mutta yhtä hyvin tämmöisen kohteen toteuttaminen tarjoaa töitä. Tämä kohde työllisti 60 henkilötyövuotta, työllistää suunnittelijoita, arkkitehteja, sähköälviä, rakennesuunnittelijoita. Se työllistää rakentajia sekä sit materiaaliteollisuutta. No sitten tuossa niin kuin näkyy tiettyjä kierrätyssysteemeitä ja muita. Se tarjoaa kestäviä ratkaisuja nimenomaan tästä niin kuin ESG-hengessä. Ja huomion arvostaa myös se, että tällainen yksi kohde jättää yhteiskuntaa noin 1,5 miljoonan euroa verojalanjäljen, joka sitten on käytettävissä yhteiskunnan muihin toimiin, oli ne sitten terveyttä tai koulutusta tai infrastruktuuria edistäviä toimia. Oikein hyvä. No, miten Investors House tässä kontekstissa asemoituu? Pyritään tekemään juuri tuota, mitä mä äsken tuossa kuvasin, mutta sen lisäksi niin on yksi hyvin tärkeä seikka. Jokaisella yrityksellä on mun käsittääkseni jonkinlainen sellainen sielu tai arvomaailma. Joku, mikä on niin kuin ominta sille. Meillä se on se, että Investors House on yrittäjän sielu. Meidän keskeinen arvo on yrittäjämäinen ote. Me pyritään kaikessa toiminnassa toimimaan mahdollisimman yrittäjämäisesti. Ajatellaan asiakkaan kautta, pyritään tuottaa lisäarvoa ja pyritään tekemään se tehokkaasti ja hyvällä asenteella. Tätä tukee se, että
Meillä on koko henkilökunta henkilöstörahaston kautta omistajina yhtiössä. Tätä tukee myös se, että niin johto, toimitusjohtaja kuin hallitus on omistuksellisesti vahvasti, poikkeuksellisen vahvasti sitoutunut yhtiöön, ja me myös vaikutetaan eri alan eri järjestöissä sen eteen, että tämmöinen yrittäjäväisyys yhteiskunnassa voisi kasvaa ja kehittyä. Mä koitin tässä alustuksessa hakea näkökulmia siihen, että olemmeko kiinteistö- vai palveluyhtiö. Olemme siis molempia, mutta juuri tällä hetkellä me eletään sellaista hetkeä, jossa liikevaihtomittarilla painopiste alkaa siirtyä kiinteistöistä palveluihin. Tasemielessä se edelleen on kiinteistöissä, mutta strateginen suuntaus on kohti palveluyhtiötä. Mitä Juhola Asset Management-kauppa tarkoittaa? Tarkoittaa erittäin vahvaa lisää meidän palveluliiketoimintaan ja tarkoittaa myös sitä, että Suomeen syntyy tällä järjestelyllä entistä vahvempi kotimainen paikallinen vaihtoehto kiinteistövarainhoitoon. Miten pitkään osingot voivat nousta nykytuloksella? Tuohon mä en pysty niin kuin täysin vastaamaan, mutta tietysti matemaattisesti se on laskettavissa. Totean, että meidän osinkopolitiikan ytimessä on operatiivinen tulos ja viime vuoden operatiivisesta tuloksesta, jos jakaisimme 75% osinkoina, niin voisimme jatkaa tätä osinkojen kasvua nyt jo 6. vuotta, ja tämä 75% edustaa viimeisen 5 vuoden keskiarvoa, joten olemme sillain niin kuin aika hyvällä puolella siinä maailmassa. No sitten se on pari muuta kysymystä, mitä on esitetty. Miksi Ovaro-osakkeet jaettiin osakkeenomistajille? Tämä tapahtui siis loppuun saatettiin viime vuoden joulukuussa 3 kuukautta sitten. Ja siihen syy oli yksinkertaisesti se, että me arvioitiin, että Investors House ja Ovaroa on parempi kehittää erillisinä kuin yhdessä. Se irtaantuminen Investors Housen näkökulmasta, irtaantuminen Ovarosta aloitettiin jo 2019 kesällä, jolloin se kerrottiin. 2019 joulukuussa suoritettiin ensimmäinen jako ja nyt tämä operaatio saatiin päätökseen. Joulukuussa jaetut osakkeet edusti noin 10% lisäosingon kaltaista varojen palautusta osakkeenomistajille ja toisaalta taas Investors Housen näkökulmasta niin kevensi tasetta ja parantaa jatkossa oman pääoman tuottoa. Eli siinä oli monta hyvää logiikkaa. Viimeinen kysymys, jota on kysytty tämän päivän tiimoilta, että miksi ei annettu ohjeistusta? Vastaus siihen on se, että me pystytään hyvin ennustamaan meidän omaa toimintaa. Me nähdään hyvinkin tarkasti se mitä me emme pysty näkemään, on tämän pandemian kehitys. Me emme myöskään pysty näkemään sitä, että milloin tässä maassa rokotetaan ihmisiä. Sillä on hurjan iso merkitys kulutuskäyttäytymiseen, yritysten investointeihin, kaikkeen tulevaan. Mielestäni olisi vähintäänkin kohtuullista se, että kaikki voisi tietää, että minkälainen tulee olemaan aktiiviväestön rokotusaikataulu, jotta osaisi siihen asemoitua. Heti kun meillä alkaa olemaan tämän toimintaympäristön puitteista niin kuin selkeitä piirteitä tulevasta, niin me voidaan palata tähän ohjeistusasiaan. Nyt, hyvät naiset, herrat, kuuntelijat, katselijat, kiitokset. Mä lopetan tähän ja toivotan kaikille hyvää kevättä. Kiitoksia.